Mikä? Ei lattia sortuu. Damn. Ei ei herra jumala. Oikein hyvää päivää kaikille, se on Sakapelistilä taas ja tervetuloa tänne The Last of Us Part 2 pariin. The Last of Us Part 2 remasterin pari, jos tarkkoja ollaan. Tosiaan joo, viime kerralla aloitettiin tämä meidän seikkailu ja tosiaan nyt jatketaan seikkailua. Eikä sinä mitään. Let's go. Mä kuvaan tosiaan sen ekan osan perään heti tottakai. Mulla on pelattu peliä kunnolla. Haluan nähdä pelin kumbattia vähän enemmän. Mutta peli alkuun nyt varsinkin on tosi paljon täynnä utskeneja ja tämmöistä dialogia. I'm more interested in this than I thought I would be. All right, so the young one, Viper. Hata kertoo nyt sitä Sakelin leffasta. Niin meillä ei aina talot luuttimatta. Me tiedä luuttia aina talot, mitä täällä on. No no, ihan lumen alla. Wait, how many movies did they make of this? I think they made 4? Jeez. Onks täällä niinku mitään luuttia missään? Tässä oli tää yksi rakennus, mikä otettiin viimeksi, mutta pääseekö täällä jotenkin eteenpäin? Anybody out there is still making movies? Has to be. Niin, elokuvia varmaan hirveästi enää tehdä niinku. I mean, what if they're all just like us? Just surviving day to day. Mikä toi ääni oli? I write new music, so someone had a camera. Wait, hold up. There are original Ellie songs? Ellie lauloi. Why haven't you played any for me? Well, I don't know. Come on, will you play one for me tonight? I'll think about it. Ellie on tehnyt omia biisejä. Selkeä. Siis näissä talossa pitää jotain luuttia ainakin näiden mukaan viime kerralla, kun sanottiin, mutta emme niinku näe täällä mitään luuttia missä. En ainakaan nähnyt mitään luuttia, mutta let's go. Fuck. The temperature dropped. Minä tästä. Oho! Nää on aika tuoreita jälkiä. Joo, täällä on varmaan... Herran jumala, täällä on varmaan naksuttelijoita. Vois kuvitella klikkereitä. What the fuck? Oi, on pakko olla klikkeri. Looks like infected did this. Joo, mä veikkaan, että on enemmänkin klikkeri. More than one. Where the hell are they? Let's go find them. Okay. No. Päästään ensimmäisenä infektoituja kunnolla tappamaan. Vaihda useita aseita nopeasti painamalla. Aa, niin tälläin pystyy. Jaa. Okay. Shit. Sos mua pelottaa. Tää on meidän ensimmäinen kunnon klikkeri kohtaaminen. Äpillä tapettiin joitain, mutta... More importantly, how do we get in there? Tästä. This way. Saanko Tiina mulle tänne päin? Vaikka mä menin jo tänne ennen kuin se... Ei saakeli. Oi siitä! Meillä on puukko! Iske! Noi! Siisti, siis siisti. Eli kyllä hoitaa aina. Eli on oppinut kombatissa. Mä en kuule ketään. Siitä! Joku pitää panna pohjaa. Mä luulen, että on oikee paikka muutenkin. Joo, oi. Heitä! Pikaheitto! Noi! Mulla opetetaan kombattia. Oho! Melkoinen kombo. Tässä pelissä on kombatti ihan sika paljon parempaa. You good? Yeah. Damn. Nice throw, by the way. Thanks. Kuulu toimenkuva. The way we came in was barricaded. How'd that runner get in here? Yeah. It's a good question. No. Scrap there. Nice. What's the most infected you've ever taken down on patrol? It's gotta be the one I had with Joel a year or so ago. It was like, I don't know, a dozen? Ellie. More blood. Missä? Haistaaksä se ilmasta? Ah, tästä, joo. Let's keep it quiet. Joo, totta kai. See how it goes. Hyvä, että on kuuroja. Hyvä, Tiina, hoida se. Täällä oli muistaakseni kolme. Ei kun kaksi vielä. Mä kuulin kolmen äänet. Mun tosiaankin vielä kaksi.
Mulla ei mitään heitettävää. Ei se huomaa. Siitä vaan. Näin. Missä se yksi menee? Ai kaksi vielä. Se on tuolla. Onks sulla mitään heitettävää? Ei oo. God dang it. Sä oot nähnyt parempia päiviä selkeästikin. Nonni. God dang it. Siitä! Oi oi, iske. Noin. Oi, niitä on enemmän kuin... Siis, oi, mä en nähnyt, että se on näin lähellä. Siitä! En mä hirveästi ottanut mitään makea. Ammo tänne. Tos voi mennä vähän paremmin. Mutta ei me hirveästi ottanut mitään makea kuitenkaan. Tää on se supermarketti selkeästi. Missään ei oo mitään. Diili, maas. Let's keep circling the building. There's gotta be a way in. Ellie, help me up there. Uh-huh. Coming. Ai siihen rekan päälle. Mä olin sen just äsken, mutta kuka, sen en voinut tehdä yhtään mitään. Fair. Hyvin reilua. No. Siit sitten. Alright, go ahead. Mikä National Postal Service? There's a hole in the roof over there. Here. Mitä pitää painaa? Aiku miten vaan hypätä. Missä on? Thanks. Tuolla. Look. See? All right. Let's figure out how to get in there. Vai voidaanko se mennä alitte? Dina. Under here. Pitää kuunnella vähän. Missään ei kuulu ketään. Vai se noin Dina. Äänet. Ui saa! Hei! Kunnos kämmet! Toida se! Noin. Hyvä! Hyvin hoidettu, Dina. Are you clean? Are you clean? Kyllä, mä oon tosi cleani muija. Just banged up. Please die of old age and not because you get infected. I really don't want to have to shoot you in the face. Dina ei tiedä, että Eli on immuuni. Cool. Joo, tästä. Pillereitä. Ja lappu. Eiks pillereillä ole niitä päivityksiä, muistaaks niitä upgradeja sun muita? Rouva, antakoon Jumala anteeksi tekoseni. En ole aikonut vahingoittaa teitä, en ole mitään kaupastanne lääkkeiden lisäksi. Aviomieheni kävi päälläni. Mitä muuta olisi minut tehdä? Pikkusiskoni menetti tunnon jaloistaan. Tarvitsin insuliinia. Kaikki hamstraavat sitä. Mitä muuta olisi voinut tehdä? Toivottavasti hän jää henkiin. Olen pahoillani. Dang it. Ota ne pillerit siitä nyt. No. Jos päästään tästä tänne. Joo. Ja sitten jump! Hei, toi oli surkea hyppy eli. No, joo, mä unohdin kuule, mikä on sprintinappi, niin sen takia mä äsken päässyt. Let's go. Eli onks tää se supermarketti nyt? Eikö näytä siltä? I'm in. Mutta toimistolta. Mitäs täällä on? Should we check for supplies? Todellaki! Pistolin luote. Pitäisikö jotain hiiliä nyt jossain? Mä oon ihan luovi. Mitä nää niinku oli? Tää oli jotain alkoholia. That's an alcohol. Siitä vaan pullosta suoraan. Here. Joo. Se on medkitti meille. Siitä. Ja craftetaan meille. Näin. Niin kun tätä pohjaa, okei. Okay. Sit siitä. Vähän sideharso. Häh! Herkullista! Mä sanon asetta. No, mennään ilman asetta. Mehän ei siis tarvita joku maa, niinku, mikään maalaria. Siis naamaria tai maskia. Remember, I don't want to have to shoot you in the face. Oh, that's so sweet. Aikooks tää Eli ollenkaan ikinä kertoa tolle Dinalle? Se on immuuni. All these spores mean they've been here for a while. Kyllä. Keep your eyes peeled for older infected. Täällä on varmaan klikkeri, musta tuntuu.
tuntuu siltä. Is this part of the supermarket? I don't know. I think we're above it. Supermarketin yläpuolella. Täällä on niinku VIP-työntekijät. Employee of the month, kyllä. Dreamplace Market, kuukauden työntekijä. Yhdistelmä on se päivä, kun hyvä pojuni valittiin kuukauden työntekijäksi. Hän sitten vittu myy niitä, tai anna pois. Voi paremmin minä. Eli Kristen. Eli onko se nyt Kristen vai minä? Vai onko se kumpikaan? Mä en tiedä. Kristen minä. Kristen minä. Kivärin luote. Tässä ei näy niinku nimiä, niin aika vaikeeta tietää. Aiku februari, totta. Ja sitten vuosi. Mut mä en tiedä, miltä ne näyttää niinku ne... Mut ainoastaan hyvä pojuni. Mä kuvittelen, että se on tällä, koska tää on nuorin näistä. Joten kesäkuu 2013. Nope. No mä en näkään nyt osaa avata tää ollenkaan. Koska mä en tiedä sitä niinku päivää. Mä tiedän vaan, mahdollisesti tiedän kuukauden tai jonkun. Joten mennään varmaan eteenpäin vaan. Jos nyt missataan toi, niin siellä on jotain lääkkeitä ollut. Et ois harmi, jos missataan kokonaan toi. No, täälläkin on pillereitä. Koko paikka tyhjäks. Tää tulee Eli. Oi. Mikä? Ei lattia sortuu! Damn! Oi. Ainakaan pi... Oi, klikkeri! Herra jumala! Tee jotain! Hyvä, ammu! Ammu! Kestä aika pitkään ampua sitä. Naksuttele jotain täällä. God dang, ne on ihan hulluja, kun ne pääsee lähelle ne vansottaa. Onks mulla taittoveitsää? Ei. Eihän mä voi tappaa klikkeriä ilman sitä jotain puukkoa tai sitä, vai meneeks mun oma puukko rikki tai jotain, mä en tiedä. Klikkerithän on sokeita. Pitää hiipiä niitten lähellä. Vittu, mä juoksin vahingossa! Mene kyykkyy! Vittu! Noniin, sehän meni hyvin. Siitä. Kai tässä näköjään tarvitse painaa yhtään mitään sen, kun sä puukotat. Se on hyvä tietää. Mä voin heittää tonne. Se menee sinne. Hyvä. Se luulee, että siinä on jotain. Salatappa. Näin. Joo, klikkerit kannattaa aina salatappa. Ne kuluttaa muistaakseni aika paljon ammoa. Tai yleensä kaikki kannattaa aina salatappaa, se on, jos lähdetään siitä liikkeelle. These blind motherfuckers make my skin crawl. No on kyllä kriipeä. Let's make sure the rest of the building's cleared out. And then get the fuck out of here. Ei, mä oon kuule ihan täysin samaa mieltä. Tää kun täällä on jotain niinku tavaraa, mutta täällä ei mitään luuttia missä. Se kuukauden työntekijä juttu, kun mä missat, niinku mä en tiedä mikä tarkalleen se päivä oli. Oh, Nohvel. Tuukko sä hei vähän auttaa? We'll help. Come in. Kiitos. Sun luiks jotain tohtoria, mikä tossa on tyyliks? I'll take a present. Yes! Lahja. Mä tykkään lahjoista. Pillereitä. Lisää pillereitä. Ai että kaikkia resurssia. Ai että, kyllä. Kaikki tänne vaan. Tää kuin apteekki, missä selkeästi ollaan, kun tulee niin paljon kaikkia lääkkeitä sun muita. Mitäs siinä on? Molotovi! Oh yeah! Thanks. Polttopullot, joo. Pyöritä. Miks mä voin pyörittää tätä? Careful with that. I'm a pro. Oho! We're not done. Joo, mä vaihdan näitä polttopulloa noita päitä. Joo, se vaikka kuinka paljon niitä. Siitä. Voinko mä tehdä itselleni jotain? Mä voin tehdä uuden polttopullon, mutta mä haluan saa sitä medkittiä. Päivityksiä voin tehdä näköjään. Kuuntelutilan liikkumisnopeus. Liikun nopeammin kuuntelutilassa.
Voisi ehkä päivittää. No päivitetään nyt vaikka. Opettele. Kyllä. Harjoittelijaa. Pitää saada kaikki ne yhteen kohtaan. Onks mulla normipulloa? On. Joo, kaikki menee sinne. Loistavaa, loistavaa. Ja nyt ne palaa. Oh, siellä niitä juoksijoita, unohdin. Siitä. Ui, sohkeri. Ei klikkeriä! Ei! Se oli yksi klikkeri elossa. Niin, mutta klikkerit ei kuole heti tulesta. No juoksijatyyppit kuolee aika nopeasti tosta. Joo. Hupsis. Vittu, noi klikkerit on perseestä. Mä vihaan niitä. Creepy motherfucker. Älä kuule klikkeri, älä kuule. Se jotain kuuli. Se kuuli jotain. Se on toi Diinan juoksu. Diina, älä juokse täällä. Just tässä ehdotti mulle hiipemistä. Mä en tosta ole juoksijoita enempää. Eli voidaan laittaa varmaan valo päälle. Mä en tosta mitään apua tästä valosta muutenkaan. Näin. Mitä se resurssi siinä? On täällä yksi juoksija. Joo, siinä on juoksija. Siitä. Nyt on pelkästään klikkeneitä. Nää on niin hiipien kuin vaan hiipien voi mennä. Et sä kuule yhtään mitään. Ja näin. Gotcha, bitch! Mä ku... Ai siinä on vielä. Noin. Siitä. Nyt siinä taas on kaikki. Ainakin mä uskoisin, että siinä on kaikki. That's all of them. Diina, sano nyt, että that's all of them. Mä jaksan, jos niitä on vielä lisää täällä jossain. And he's still moving. Noni. Hyvä, kaikki oli siinä. Nope. Loistavaa. Minä luutin tää paikka nyt. Jos täällä on jotain luuttia jossain. I'm impressed with us. Yeah. Man, the guys are not gonna believe our numbers. Pullo ois siinä, mulla on jo pullo. Voin tehdä itselleen medkitin, kyllä kiitos. Tehdään medkitti. Ai että. Voidaan tehdä, eiku ei voida tehdä toista. Meillä on sidettä ollenkaan. Oh, mennään tänne. En tiedä, että mihin me ollaan menossa. Pyydä vaan Diinaa pois, että jaksaa ite. Okay, here's what we're gonna do. You're just gonna hurl me up through that hole in the roof. Okay. Piskaan. What? Mitä sä meinaat? Piskaan sut. Cable here. Aa, käytetään kaapelia köytenä. Ensin mä heitän sen. Tähtää heitä. Meneekö se ylittää? Get over it. Ei ihan. Ei ihan. Okei. Okay. Noisko nyt sen, nyt, eikö nyt se menee yli? Joo, nyt se menee yli. Näin. Nyt pitää vaan niinku toivoa, että toi pysyy myös tuolla alla jumissa, koska muuten Diinalle tulee pipi selkä. Ja ehkä jalka ja ehkä päähän. Careful when you get up here. Pretty windy. Kiipeäkö, että nopeammin, mitä mä olen yksi painettuna. No niin, mennään. Ammattilaiset. Please kestä, please kestä. Näin. Kiva myrsky tullut tänne. Over here. Onko se nyt sama aikaa, kun Abby oli siellä tapaamassa niitä infektoituneita? Mä veikkaan, että voi olla samaa aikaa. Storm's really picked up. Joo. How far are we from the lookout? Just past the next town. Seuraava kaupunki jäällä. Following you. Voi hevosparat. Voi teitä. Ootte oottanut täällä kylmässä. Let's go! Siellä ei näy yhtään eteenpäin, mutta eiköhän me päästä. Vaistojen mukaan. Oho, Diinahan menee. Niin mäkin haluan päästä noin nopeasti. Herran jumala. Hey, how far away are we? Few minutes out. Pari minuutin päässä. Okay. Toivottavasti hevoset kestää. Moi, että. Millä nyt on huivin päähän tai hupun päähän. Uff, kauhea lumimyrsky täällä. It's getting worse. Turn back. We won't make it. Niin se torni on kyllä varmaan lähempänä. Toinen radiotorni tai minne minä olen mennyt. Tarkkailutorni. I know, girl. I know. Keep going.
Niin, saakeli mikään myrsky. Tina, how much further? Niin, Tina meni. Tina? Tina! Tina! Niin se kerkes niinku tasaissa mennä. Siihen voi nyt tänne, koska mennään askelia. Toki täällä kyllä sataa lunta niin kovasti, että täällä menee askeleekin sekunnissa lumen alle. Fuck. Onks mä menossa oikeaan paikkaan? En selkeästikä. Come on. Tina! Täällä! Where are you? I don't know! Tina! Oi! Herran jumala. Just trust me. Trust me. On näissä niinku henki kyseessä. Ihan saa. Siis mä voin kuvitella, kuinka kylmä täällä on. Tänne vaan. God damn. Onks Abby niinku tossa lumipyrskyssä tällä hetkellä hakkaamassa niitä infektoreita, koska jos on, niin... She's dead. I'll get the door. Kösäli sitä hevosia. Voi teitä. You been here? Rode by it. Never came inside. Täällähän voi olla infektoituneita sitten. All right. Let's make sure it's clear. Sitähän on mäkin. Ovi auki! There's something back there. I think I see a bed. I think we got a squatter. Stop. See another way in? Ennäkään tähän tänne mitä. Onko täällä? Doesn't feel like anyone's been here in a while. Mennäs tänne. Täällä on paljon pulloja. Täällä varmaan jossain kohtaa klikkeri tulee vastaan. Shit. I gotta see what's back there. Lukittu. Come on, menee puukkoon. Meitäs craftat semmonen, mutta eipä oo vielä. Can't lock a window. Aa. Minä rikkoon lasi. Nice, en mä tajunnu. Tässä pelissä on fysiikkaa. Scrappeja, oi että. Onks teillä jossain kohtaa sellanen niinku craftauspöytä? Onks se tässä? All this electronics. Ei oo. This has to be Eugene's. Ew. Are you sure? Yeah, nobody else would tinker with this shit. But why would he hide it from me? Yeah. Huh. Eugene Linden. Definitely Eugene's place. He was a firefly? Se tuli kärpänä. Palveli Tomin kanssa. Eli lopetti varmaan samaan aikaan kuin... ...kun Tomi. I had no idea. Yeah. They got this real dark. Teki tosi synkkiä juttuja. Like what? He said he blew up a checkpoint at Denver QZ. Killed 3 soldiers. And 2 civilians. Damn. Jesus. Onks tässä nyt semmonen niinkun... Ei oo työpöytä. Oh my god. It's Tommy and Eugene. They look like babies here. Eugene näyttää ihan jolta... ...bändin jäseneltä. Rockibändin jäseneltä. Lights. Heaters. There's gotta be a generator around here somewhere. Olisiko täällä? No, tässä on se generaattori, no niin. Found the generator. Lämpöä tänne. Oho, tämmönen. Siitä. Noin. Aggregaatti käynti. Oh wow. Impressive workbench, Eugene. Yes, työpöytä! Voidaan päivittää me aseita. Joo. Vähän askartelua ja paskartelua tästä lähtee. Ja mitäs tän pelin juttu toimii? Okei, me ei voida kivääriä päivittää, mutta rekyyliä voidaan vähentää pistoolissa. Päivitykset. Rekyyliä. Meillä tarpeeksi näihin. Tulinopeus. Ehkä mä voisin säästää. Mä en usko, toi... Mutta se lisää myös tarkkuutta. Ei vetkinen. Plus 25 miinus rekyyliä. Vähentää rekyyliä lisää tarkkuutta. Okei. No, laitetaan se. Olisin mä voinut säästääkin, mutta ehkä mä haluan, että se on tarkempi toi pistooli. Sitten voin syyttää enemmän itteen, jos mä oon mun ohittaa. Minkä pistoolia.
Joo. Yeah, this'll work. Miks voidaan liikuttaa, että onks täällä takana jotain? On. Come on. Siitä. Yhteistyö on voimaa. Joo, tää vie killari. Joo joo. What's he got down here? Jotakin hämärä. Seksi luola. That's why I didn't tell you about it. I hope it's a sex den. For his sake. He was so lonely, man. Oi Eugene parka. Eikö se ollut Tomin kanssa ystävä? Dinan lisäksi. Aha, kun on kasvimaa täällä. It's weed. Ruoho. It's a lot of dead weed. This explains a lot. Se oli viherpeukalo. Nice. Mitäs siinä? Hey. He's got that videotape thing. Dong of the wolf. Dong of the wolf. Smash Brandy's cooch. Are these? It's porn. Interesting taste, Eugene. Eugenen kasvimaailma, jossa katteli pornoa. Semmosta. Maria would lose her shit if she saw this place. How'd he get this together? Must have taken him forever. I wish he'd told me about this. Could have helped him out. Tää on ihan saakeli iso tää paikka. What is this? Kaasumaski. Mitä tässä? Aha. Sikareita vai mitä? Oh, there we go. You think it's still good? Does weed go bad? Let's find out. Se siitä niinku rentoutumista piti tulla tänne rentoutumaan, niin joo. Siitä vähän. You having a hard time? No, I got it. Eli, come on! Joel olisi pettynyt. Oh, yeah. Like you're gonna get it. Okay. Se on liimattu kiinni. Yeah. Heitä se vaan jotain seinää päin. Oh, fuck it. Oh, no, käy se lattiaakin. What the fuck is wrong with you? I got it open, didn't I? Hyi. Sitä maasta. Smells good. I mean... We stuck here a while, right? Niin, kun se ulkona on hirveä lumi. Totally trapped. Ai joo. Pitäisikö ehkä vettä? Mulla on kauhea jana. Can I ask you a question? I don't know, can you? Scale of 1 to 10. 1-10. One being like absolute trash, and 10 being life-altering. That's a question. How would you? Kuinka arvioisit eilisiltaisen suudelmamme? Ooh, Dina. Why are we still talking about this? You said it was a mistake. Did I say that? Kohta tapahtuu. Mä tiiän jo nyt. What are you doing? Meillä on niin paljon kemiaa näiden välillä. To read our kiss? Nää hyppää kohta toisesta kimppuun tässä, mä vaan niinku arvaat. I give it a 6. A 6? Kuutose. Wow, like a solid. Onks Eli antamassa niinku nolla? Okay. There are a lot of people around. Ei ihan paska. 6. Oh, what? I mean, now I really want to know how you'd rate it. I don't think you do. Mä myönnän, se oli 10. Joo, kohta tapahtuu. You're infuriating. Have you met you? You make me want to go back outside into that blizzard.
Suudelkaa nyt joo. This better be better than a six. Tämä on parasta nappanemaa. Puutan. Juu. Mä en tiedä, mitkä sitä taisi niinku näyttää, koska mä tiedän, että suurissa mun katsojista on kuitenkin aika nuoria tässä. Vaikka tää peli onkin K18, mutta joo. Täällä tapahtuu. Aha. Ollaanko taas appien luona? Joo. Voi appiparka. Nos me nähdään sitä rakennusta nyt. Kokeillaan ampua. Päähän. Ei vittu, no se meni surkeasti. Api, älä lyö sitä puuta, se puu ei oo tehnyt sulle mitään. Mäkä nyt juokse. Juokse, Api! Mä vaan juokse. Mulla on liian lovee tähän homma. Sos! Sieltä tulee ihan pikkasen porukkaa takaa. Mitä helvettiä? Juokse! Tänne. Joo, fightaaminen ei oo ominaisuus, herra jumala! Niitä on paljon. Mä uskon, että Api on tällä hetkellä ihan hukassa. Se ei tiedä, se rakennus on, mihin se on menossa. Tää rauhoittuis! Hyppää vaan sinne järveen. Pikkusen kylmä voi olla märissä vaatteissa, kun tuli joskus. Mutta nyt ei oo aikaa miettiä sitä. Pommi! Mihin on menossa? Ehkä tänne. Mä vaan peikka. Tästä. Come on. Siitä. Oh shit, niitä on paljon. Ei. Ei. Mä oon ihan hukassa. Hyppää. Hyvä Abi. Herran jumala, niitä on paljon. Tästä välistä. Herran jumala! Miten me päädyttiin seksikohtauksesta tämmötteeseen intensiivisen takaa jo? Herran jumala, täällä on infektoituneita! Ui ui! Mitä ne voi tehdä meille? Ei ne varmaan osaa kuristaa, kun ne ei niinku käytä aivoja, niin ne ei varmaan osaa kuristaa meitä. Osa mekin pitää kiinni meistä, herran jumala! Mistä niitä ilmestyi näin paljon? Irti! Ei mun pipoo! Miten mä pärjään täällä mun pipoo? Nyt! Ota se pistooli ja ei kun hakkaa se ohjaus. Herran jumala! Irti! Kuka toi on? Kuka? Joel! Joel on täällä. Let's go! Tommy ja Joel on täällä. Meneekö ne yhteensä? Herran jumala, näitä on paljon. Heitti molotovi. Mennä. Joel! Itse mä iloinen, kun näen Joelia, Tomi. Mä oon tässä ihan kuolleita elämään Joelia. You okay? Yeah. Juu. Ois meillä, ois kokista. Oisko medkittiä? Medkittiäs. Siitä. I got a better idea. You good with that gun? Yeah. Joo, sieltäkin vaan saadaan joku haulikko tai joku tämmönen. Olisiko tänne? Aha! Kyllä! Kohta lähtee! Aha. Siitä! Sori, että se olis mennyt sua päähän! Se oli vahinko! Miten mä saan sen? Oi! Ehkä se on vaan normin lyönti, mitä mä saan sen! Hyvä! Siitä! Pää tohon, joks mulla menee tää ihan kohta rikki. Siellä on. Ei perse! Kun mä oon niin huono ampumaan niissä peleissä. Siitä. Ei perse. No se on ainakin johonkin. Mä kuolen tässä ihan varma. Saa ihan turpa. No niin kuole! Tarvi hiiliä taas, mä one-shotti. Siitä. Uus ase kyllä. Mut mä oon kyllä nyt niin lovi, että ei hyvä heilu.
Here, use this. Siihenkö me ollaan menossa? Hey, girl! Onks toi parempi ase? Mennään hetki, mä otan paremman aseen ehkä, mä en toista parempi. Mä oon ihan perissä. Noniin! Ei helvetti. Millä? Oi! Siitä! Apua! Missä siinä? Hei, irti! Sakeli! Oi, se on klikkeri! Onks tällä metalliasetta jossain siinä? Ota se. Klikkerit on helppo hoitaa metalliaseilla. Ui! Mutta mä en saa lyödä, että mä voin R2 mä lyödä. Se on 4 mistä lyö. Panokset hupenevat. Minuutti! Ei mä enää mitään minuuttia täällä selviä. Kuole. Hyvä. Eikö se tosta kuole? Käytä. Noni. Mennään! Tuleekin sun mitään pitää olla minuuttia. Ai, ihanan kylmä taas. Get close to us. Joo. Where are we going? It's this way. Come on. Mä oon menossa kylään päin, vaan minne päin me ollaan menossa? Slow down. Mä en ajatellut. Tomi, oota mua. Here, let's go. No niin. Toipitelee niitä. Herran jumala. Hey, I'm Tommy. That's Joel. What's your name? Abby, are you okay? Yeah. That ain't gonna hold. We gotta go back. We can't outrun them all the way to Jackson. We need to barricade that door. Tommy, we cannot stay here. Horses ain't making it all that way. My friends are at a mansion. Just turn out the garden now. It's fenced in. We have the whole perimeter secure. It's a Baldwin place. We can work. Okay. I'll get the door. Eli me mennään sinne taloon, missä oltiin aikaisemmin. Samat sanat. Herra jumala. What about this one? Tää peli kyllä vaan vaihtelee niinku asioista toiseen. I found a skateboard. And I tried to get on it. And it shot right out from underneath me. Siis mä en ite ikinä niinku skeittilauta ja ymmärtänyt. Herra jumala, ne vaatii taitoa semmoitteet. Mä en uskalla minä kokeile skeittilautaa, kun mä varmaan kaadun heti. Sillä aikaa, kun sieltä Joel, Abby ja Tommy taistelee hengestään, niin täällä vaan makaillaan sängyssä. A chemical burn. Paloarmi. I died myself. Why? Kertoks tää siitä, että on nyt immuune? To cover a bite mark? Heittääkseni pureman jäljen. Right here. I got jumped by an infected when I was 14. Mitä kertoo, et se? Turns out I'm immuune. Immune, so it healed with a ring of fucked up teeth marks and cysts and... Fuck you. Se ei usko selkeästikään. I told you a real fucking story. Kyllä sä oot tosi tarina. Oh, you wanna bite mark? Did you hear that? Kirveitä pauketa kuuluu jostain. Jesse? Jesse on täällä. Just stay there, okay? Are you okay? Just will you wait, please? What? Just turn around. What are you doing? Are you kidding me? You're supposed to be on patrol. Olonsa pettyneeksi. There's a blizzard outside. Is that weed? Why are you here? People are counting on you. You get ihmiset that? Luottavat teihin. What we do matters. Well, then why aren't you at the fucking lookout? Because Tommy and Joel didn't show up. What do you mean? We waited for them for an hour. Odotimme heitä tunnin. I was looking for their horses when I saw lights. Maybe they just went back to town. Without being replaced. No way. How much of their region have you covered? Not much. Then we split up. Go at it from different sides.
We can cover the whole thing in a few hours. I don't like you riding solo. We don't know what's out there. Exactly. What if they need help? No joo, kyllä vähän tarvii. Head west, Dina can take south, and you come from the east, but be smart about it, yeah? Yeah. Ai saakeli, vielä hetkisesti ihan paistu aurinko ja nyt hirvee, no just tämmönen, hirvee lumimyrsky kyllä intertoimeilla enemmän kuin varmaan ikinä. God dang it! Kuukausi ei ollut vielä yhtäkään infektoitunutta missään ja nyt on tämmönen armeija. Mistä niitä tulee niin paljon lisää? Toi on se talo kanssa. Herra jumala, niitä on paljon. Säätetään ammuksia. Oven tulee ja heittää. Ei, onks toi oven? On se kai. Noniin. Mun on 20 tappo. 20 kill. Ihan liian keissä. Sekä noin hirveöt, että nää tyypit. On toi oven. Voi hevosparat. Tää läpillä on kyllä iso niinku kaveriporukka tai tämmönen. Jos näihin kaikki on sen kavereita. We're good. Thanks. Yeah. Can I talk to you for a minute? You want to get those saddles off? No, no. It's all right. We'll just ride out the storm. Kun myös kyllä on tunnia tämän, mä tiedän, että on. You want nothing but lucky. You have no idea. I don't get electricity in here. Where the fuck have you been? There are solar panels on the roof. And who are these people? How long y'all been here? Mä oon paha viivankin tästä. Yesterday. Yesterday. Yep. What are y'all doing out this way? Just passing through. Asuttakee kaksi lähistöllä. We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock before you head out. Appreciate it. I'm Mel, by the way. Tommy. Ai toi on se meidän, joka on se paskaana. Joe. Tommy and Joe. Ne tunnistaa meidän nimen selkeästikin. You look like you heard of us or something. Oh shit, tää on pahaenteinen... Tää on pahaenteinen musiikki ja kaikki. Ei saa. Joo, eli se appi oikeasti etti meitä suojelua ja suojelua vaan tuli sen luokse. Tommy! Ei saa. Get off me! Siis mä tiedän, että tapahtuu, mutta mä en tiedä, että tapahtuu näin nopeasti pelissä. Helvetti, haulikolle jalkoihin. Puta madre. Puta madre. Joel Miller. Miten sä tunteet, Joeli? Who are you? Guess. Arvaa. Mulkku. Asshole. Why don't you say whatever speech you got rehearsed? Get this over with. Uh-huh. Tourniquet is like. Do it. Ei saa, Kelly. Tapahtuuko tää kaikki niinku näin nopeasti tässä pelissä? Don't you fucking move. Ei vittu. God! Damn it! Clear out. Ne nauttii tästä selkeästikin. No etti nyt Joelia. Call of Myla! Hei, tota... ei sulla call of palloa. Stupid old man. Eli se käytä meitä call of pallona. You don't get to rush this. Tätä ei voi hoputtaa. Aaaa! Saatana, mä oon sattuu sielua, kun mä näin. Ei vittu. Tää... Joo, Eli ja Dina. Joel!
Tommy! Onks Eli yksin menossa? Oho. Joo, se Eli, mene nyt sinne. Äkkiä. Ota yks monotopitasku ja mene sinne ja puolta koko huone. Sitten siihen pihalle, voi hevosraukka. Ei saakeli. Pitäis meidän kiertää tonne jotenkin. Varmaan aidan toiselle puolelle. Joel! Tommy! Ui saakeli. Mä ne voitais tehdä tollain. Joo. Ottaa nähdä pitäis, mitä se tilanne näyttää. Aaaaah! Joel! Nyt otetaan aseita ja tapetaan. Tuskon ääniä siellä. Mennään. Joo. Ei saatana. Onks se täällä? Fuck. Ei. Ei, herra jumala. Hakkaa ne. Ei se yksin pärjää. Get her hand. Get the fuck off me. Tommi on tajuttomana. Okay. Mitä on mulkkuja? You're gonna fucking die. What's going on? Let him go. Who is that? Let him she go. She snuck in. Why aren't you posted up outside? We didn't think anyone was gonna show up. What the hell did you expect? We gotta get out of here before the whole town's on top of us. You're done. You want what I want, right? Haluat samaa kuin minä. Viimeistele se nyt. Se olisi jatkanut tuota kidutusta vielä pidempään, mut ei, et tee sitä. Joel, get up. Ei. Joel, fucking oi, get Joel, up. Ei. Please stop. Please don't. Ala, api. Joel, please get up. No! No! Syrjää ne sen päälle. Vittu mikä on mulla. Se on näkee tappamassa meijäkin. Mä tiedän mitä sanoo. Ei saatana. Siis mä tiesin, että Joel kuolee tässä pelissä, niin se nyt varmaan kaikki tietää tästä pelistä jo. Sehän on niin tämän pahan maineisuus tässä pelissä, että Joel kuolee tässä. Mut mä ajattelin, että se tapahtuu ihan näin nopeasti, niin kuin ensimmäisen 2 tunnin aikana tässä pelissä. I'm sorry. Kaikki ne lähti niitä. Jesse! They're down here! Ei saatana. Siis, mua pituttaa kyllä, koska Joel oli koko Last of Us 1 niin kuin päähahmo elinkaanassa. Me pelottiin koko Last of Us 1 käytännössä Joelilla. Ja nyt se vaan tapetaan. Ei saatana. Joel oli silläkin suututtanut koko ton porukaan, kun kaikki oli ihan yhtä inessä sen hakkaamisen suhteen. Tommy. Hei. Hei.
Could I sit down, please? Yeah. Marie wants to make sure you're eating. Niin Maria oli Tomin vaimo. She can't stop us. To have the guys that we would need to do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get to get away with this? Nobody wants that. Yeah, but that's what's happening. Eli jos nämä kaikki lähtis niinku kostoreissulle, niin koko kylä olisi aika... Is this you talking or is this her? It's a valid point. If it were you or me, Joel would be halfway to Seattle already. No, he wouldn't. He absolutely fucking would be. Well, we don't even know for certain that they're from Seattle. Washington Liberation Front. That's what you said was on those patches. What if they stole those jackets? That's... What the WLF move? What are you doing? You know what? I'm leaving tomorrow. Lähden huomenna. And if you want to come with me, great. You have no idea what you're walking into. You don't know how large that group is, how armed. I don't care. Eli haluaa vaan kostaa. You can't talk me out of this. Give me a day to talk to Maria. Okay. There's gotta be some folks you can spare. And if she won't budge? Siinä varmaan vaan mennään. I'll figure something out. Mä keksin jotain. One day. Please. Yksi päivä pitäisi odottaa. Okay. Okay. Mä tajun, että se on niinku peli ensimmäisellä kahdella tunnilla Joel niinku kuolee jo. Totta kai mä tiesin, että se kuolee tässä, sen vittu varmaan kaikki tiesi ennakkoon jo, mutta niinku... Sitähän peli on kai niinku vaan yksi iso kostoreissu, niin kyllä se on ihan järkeä, että se tapahtuu näin aikaisen pelissä, jos koko peli on kostamista käytännössä. Helvetti, älystää niinku... Se olisi voinut jättää henkiin vielä niinku pidemmäksi aikaa. Se olisi voinut tapahtua myöhemmin tässä pelissä tai jotain, joku muu olisi voinut kuolla, mutta vituttaa. Joel Miller. Kaikki se, mitä Joelin kanssa ollaan käyty läpitte, tuntuu niinku ihan turhalta nyt. Koko Last of Us 1 pelattiin Joelilla käytännössä. Before we leave. Tuleeks Diina mukaan tälle reissulle vaan? Just have to pick something up. Okay. I couldn't get to the horses. Looks like Tommy took one. Now Maria's got the stables locked down. Joo. Yeah. Eli Tomi lähti yksin. We'll figure something else out on the way. A car or a horse or something. Okay.
This makes getting to Seattle a lot harder. Then it's gonna be harder. You can still change your mind, you know. I know. Just don't want you to feel like you have to. Ellie. You go. I go. End of story. Tiina tulee siis mukaan tähän reissuun. Ja Tomi siis ilmeisesti lähti jo. God damn it. You need to get your backpack. I hit it by the east gates. I figured we'd want to slip out that way. Onks tää nyt? Joo, tää on elinkoti, joo. Aika paljon kukkia täytyy tänne. Se oli avarata. Ja eli varata. Mitä me mennään niinku ottamaan? What do you need? I can go get it. I want to do it. Okay. I'm okay. Come on. I'll hang out down here. Thanks. Onko tämä nyt niin kuin Joelin kämppä vai Elin kämppä vai molempien kämppä? Osuuko ne samassa talossa? Mä olen ihan varma. Eli ihan huonosti siellä kellarissa. Mutta missä on kellari? Jaa, täällä. En haluta ottaa kitaran mukaan niinkö. Uusi päiväkirjamerkintä. Mitäs siinä? Lue. Kaikki lupaukset iltaruskossa tarkoitin niitä yhtä paljon kuin muitakin. Tässä on jotain. Joelin kello. Mikä toi on? Sen ase. Tähän oli siinä Last of Us ykkösessä, eikö ollutkin? Joo. Sen mukaan. Kostetaan niille sakeli äpijengille Joelin omalla aseella. Siinä on Joel ja Sarah. Molemmat on nyt kuollut. Jengit. No ainakin Tomi on vielä elossa jos jotain. Ellei Last of Us kolmosessa. Tai ei se varmaan tässä pelissä se Tomi kuole. En mä ainakaan usko. Mä olisin tiennyt kun TikTokin olisin nähnyt sitä tai jotain. Mutta joo. Mä uskon, että tästä vasta kolmannen kuitenkin tapahtuu joskus vielä. Aha! Maria. Barry. Mrs. Barry. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. Mä tämän Tomin viesti. Mä oon tuotava ne ihmiset oikeuden eteen. Take her guns. Ota hänen aseensa, lukitse hänen hevosensa. Maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. Tommy meni yksin sinne, mutta ei halua, että me mennään. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking happen. I prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. So you're just gonna sneak out of here. No, eihän mä hivitä pois täältä, jos toi tietää yeah. Siitä. On foot? Yeah. I told the stable to let you out with your horse. No niin. Grab some ammo too. Antaa meille ammuksia ja hevosia. Sitten ollaan valmiina lähteä reissuun. Thank you, Maria. Mitä mä oon kuvannut pitkään? Pitäisikö päätä tämän videon ihan juuri? Do me a favor. Tuokaa se pässin pää miehen heitä kotiin yhtenä kappaleena. Of course. All right. Get going.
You're losing light. Siitle. Päivä yksi. Eli me lähdetään Siitleen, missä ilmeisesti lymyään. All right. This hunter was on top of him, drowning him, and Joel couldn't get to his gun. Jeez. Were you scared? Well, I didn't even think. I just... Herra Jumala, nyt on kaunis metsä. I just ran in there, grabbed his gun, and shot the guy in the face. How old were you? 14. Oh, no, joo, toi oli elin ensimmäinen tappo. We talking infected? No. Fully conscious. Non-fungal person. Okei. Niin, mä muistan, se on se eli ampui ensimmäistä kertaa ihmisen. Se kertoo nyt sitä tarinaa. Mutta joo, ensi kerralla lähdetään sitten kunnolla tälle kostoreissulle. Koko pelihän on kai yhtä kostoreissua mun käsittääkseni. Mä en kaikkea tästä pelistä tiedä, mutta... Joo, en ihan ajatellut, että tässä ainakaan tokassa osassa vielä tapahtunut sillä, että suojella kuolee, mutta... Niin, se sitten kävi. Mutta joo. Toivottavasti kuitenkin piditte videosta. Jos piditte videosta, laittakaa tämän videolle tykkäystä. Jatkaa mun kanava, muodotus ilmasta. Ja me nähdään tulevissa videoissa ja striimeissä. Ja siihen asti se on outro-aika.